Heippa kaikille! Nyt ollaan Tervakoskella. Ja toi hieno rakennus mun takana on Tervaniemen kartano. Mä oon Sara Parikka ja me ollaan täällä kuvaamassa uutta Salkkarit-elokuvaa. Ja mä oon Mikko Parikka ja me kerrotaan teille nyt tästä paikasta. Ja tehdään samalla pieni kartanokierros. Tervaniemen lomamökit, kokoustilat, rantasaunat ja ravintola on kaikki kartanon läheisyydessä. Joten eiköhän aloiteta paikan sydämestä. Mennään kartanolle. Tää paikka on ihan kuin sarjasta. No satumainen paikka syntyhistoriakin. Nimittäin aikanaan Tervakosken paperitehtaan patruuna rakennutti tämän paikan vaimolleen kesämökiksi. Kesämökiksi. No joo, onneksi täällä voi nykyään käydä kuka vaan, melkein milloin vaan. Totta. Tervaniemi on auki ympäri vuoden. Täällä voi järjestää yli 100 hengen juhlat, bisneskokouksen tai vaikka mökkiviikonlopun. Niin, mieti millaista häät täällä voisi järjestää. Tai polttarit. Tai vaikka pikkujoulut. Oikeastaan ihan mitä vaan. Nämä silkkitapetit ja huonekalut on ihan kuin jostain vanhasta elokuvasta. Sara! Mihin sä oikein menit? Mä oon täällä parvekkeella. Eikö meidän pitää mennä katsomaan se vanha rantasauna? No joo, mut sun on eka pakko tulla käymään täällä ylhäällä. No niin. Seuraava hääpäivä vielä tästä täällä. No joo, ei haittais yhtään päivä prinsessana. Niin, ajattele. Aamupala kuohuviinin kanssa tuolla tornissa. Osaako jees? Mennään torniin. Mitäs sanot maisemasta? No tänne voisi kyllä jäädä vaikka asumaan. Mut mennäänkö katsoa se vanha rantasauna? Joo. Ennen istunut saunan terassilla veden päällä. No, tällaisia on rakennettu viimeksi viime vuosisadalla. Olen tässä 60-luvulla kevannut Kekkosenkin kylpeä. Nämä vanhat irret tuntuu jotenkin tosi eläviltä ja lämpimiltä. Tullaan tänne illalla saunomaan. Itse tekis mieli hyppää heti tuonne järveen. Joo, kumpi ehtii eka puuhamaan hän takaisin. Mitä jos kumminkin mennään vaan tietä pitkin? Se on vaan 2 kilometrin matka. No uimaan kyllä tekis mieli. Käydäänkö eka katsoa se hiekkaranta ennen kuin mennään meidän mökille? Ei sinnekään kävele kuin 100 metriä. Joo. Ja katsotaan samalla se uusi maisemasauna. Tämähän oli ihan tässä kartanon vieressä. No nyt on tyyliä. Ja ranta on taas ihan vieressä. Jos mulla olisi ulkomaalaisia vieraita, niin mä haluaisin, että näkistään. Joo, mietitään. Jättikokoinen high-tech kiuas supisuomalaisessa rantamaisemassa. Ensin pehmeät löylyt, sitten takkahuoneeseen katsomaan jättiskriimiltä urheilua. Joo, ja kaikki 20 kaveria mukaan. Täällä nyt ei tilaa riittää. No nimenomaan. Vitsi, tää paikka on ihan postikortista. Kyllä kesä on ihana. Ja tämmönen rantaidylli ihan kartanon vieressä. Tää vesikin syvenee aika hitaasti. Kyllä tässä uskataan lapsekin kanssa uita. Me tullaan tänne myöhemmin. Nyt mä haluan nähdä sen meidän mökin ja laittaa jotain syötävää. Tää Tervaniemi jaksaa yllättää. Nämä mökit on tosi hyvin varusteltuja. Löytyy hieno keittiö, omat saunat, takka, netti, pyykinpesukone. Nyt tänne mahtuu isommalle porukalle.
viettää aikaa. Nyt vaan aletaan rentoutumaan. Tai oikeastaan jatketaan rentoutumista. Tervaniemi on niin lähellä Etelä-Suomen isompia kaupunkeja, ettei stressi pääse yllättämään, vaikka olisi vähän enemmänkin ruuhkaa tiellä. Helsinki on 85 kilometriä, Tampereelle reilu 100, Hämeenlinna on 25 ja Lahteen 75 kilometriä. Tervaniemi on kyllä ihan keskellä kaikkea. Mut sit taas omassa rauhassa, ettei täällä edes tiedä maailmasta mitään. Niinhän se pitääkin olla, jos oikeesti haluaa arjesta eroa. Lisätietoa Tervaniemen palvelusta löytyy kartanon nettisivulta. Me aletaan nyt täällä mökkeilemään ja toivotetaan teidät kaikki tervetulleeksi Tervaniemeen. Heippa!